Alkoi. Moi! Moi! Me ollaan menossa parkeille. Semi järkkyy. Mä en halua tulla videoon. Hei! Alkoi. Joo, mä näen. Höpöjä. Höpöjä. Me ollaan... Pöpöjä, me olemme iso Sanotaan sille, että joka suppaa retskui. No se kuuli jo. No, supaskaa mut. Suppas jo. Retskui. Niinku Joo. retskui. Ja sitten... Kirjoita se sinne kuvaukseen, Joko. Joo. Ja sitten Emmi on Emmi Komulainen. Sitäkin voi käydä. oon? No ei sulla oo. Janeemi. Sä oot nolis. Me ollaan menossa... Sori mulla ei. Me ollaan menossa... Nyt on jo pahentu. No eikä olla. Jonkun pitää soittaa Mortelle. No kun ei siihen saanut yhteyttä. No saa mulle. En mä edes jaksanut kokeilla. Niin ja sinne mä en mene, koska Veikko. Eikö tää mene siihen videoon? Menee. No mä voin siitä... Terveisiä! Ja me ollaan menossa parkeille. Sinne tulee kaikki Aatu, Samu, Morte. Sakke, Tuleeko Sakkekin? tulee. Siis sinne tulee kaikki. Mä en edes Aksu ei tuu, Aksu ei No tuu. hyvä. Siis ei mitenkään pahalla. Tai mitä? Joo, niin me ollaan menossa parkeille. Siis Lankilan päiväkodille. Se viereisille parkeille. Ja Ei sulla pakko kuvaa, kun mä oon täällä kaukana. Emmi haluaa selvästi videon. Joo, ja onks siis ketään muuta, joka tekee videon? Ei. Minä. Ja sinä? Minä. Ja minä? Siis. Mä Nää. katson kameraa. Vaan siis kattoo joskus kameraa. Mä en saa katsoa kameraa. Sillä. Kattoo sillä. Joo. Tää painovisio teki mustia housut. Lapsi on terveys lapsille! Tuolla näet skuuttaa. Kiva. No Joona vauhtiin. Oota pikku aivan, tiputetaan. Oota. Onko se mitään puhelinta? Kovemmat vauhtia. Kovempaa. Ai vittu. Sit kun nousi video, sille hiatetun. Mä muun. Kuinka saakana joku? Ai saakana! Okei, älkää huuta, vittu on hyvä. Nyt pidästäkään niin me kävellään. Pistä sademetsää. Vittu se näytti järkeiltä. Ai vittu. Mitä?